käy? Niin, hyvää iltaa. Tervetuloa tänne kalanfileerauskouluun. Ensimmäiseksi tarvitaan yksi tämmönen 17,2 kiloinen lohi, 120 senttimetriä ja fileerausveitsi, joka valitettavasti tässä tilanteessa saattaa olla ehkä hiukkasen pieni. Mutta aloitamme fileerauksen tekemällä tämmöisen reippaan viillon täältä kiduskaaren takaa. Ooti tuonne niskaa! Perkele! Anteeksi. Ja sitten irrotetaan täältä evää. Noin. Ja sen jälkeen lähdetään etenemään fileerausveitsen kanssa, sikäli mikäli ruodot menevät poikki tänne taaksepäin. Laitetaan tuonne vaikka. Noin. Kalapikki puuttuu. Kävisikö Matti pyytämässä Kaisulta kalapiikin? Siellä meidän laatikossa on. Ja sitten vedetään reippaalla vedolla tänne kohti tuota perämyrstöä. Ja noin. Ja ensimmäinen file on valmis. Oho, hupsista keikkaa. Sehän sujuukin aika vallan mainiosti. Sitten suoritamme tämmönen pienen käännösoperaation. Perkele! Meinaa loppua lauta kesken. Ja sitten suoritamme toisen. Fileen irrotuksen tästä reipas fiilto tonne kohti selkärankaa. Ja sitten lähtee tämä Lauta on aika pitkällä, kohta kippaa. Sitten. Näyttää kyllä aika helpolta. Joo. Joo, noin. Ja sitten meillä on 2 kappaletta fileitä. Noin. Ja tästä sitten jatketaan pienimmällä, vähän pienemmiksi palasiksi.